Prosenttilaskentahan lähtee siitä, että 1% on aina 1/100. Oikeastaan mä tarvin tuohon kaulapuolen, kun mä tykkään miettää sen. Itse tykkään ajatella sen murtolukuna aina, eli 1/100 jostakin. Ja tietenkin 0,01 desimaalina. Just tuo 1/100 ajattelu, niin se on ehkä semmoinen niin järkevin siinä. Ja prosenttiosuudet otetaan aina prosentuaaliset. Elikkä tässä tulee ne suurimmat mokat. Katsotaan kohta esimerkkiä. Mä selitän siinä, mitä, minkä tyyppisiä virheitä tyypit 3 lukiovuoden jälkeenkin ihan rutiinomaisesti tekee. Eli jos me halutaan vaikkapa 17%, luvusta, mitä nyt keksitään, aletaan vaikka 50, niin silloin täytyy kertoa 0,17 toi luku 50. 17%, eli 17/100. Eli me lasketaan 17/100 luvusta 50. Voi ajatella näin desimaaleina, ehkä helpoin, kun tämä menee nyt kuitenkin laskuhommiin. Pohjimmiltaan on kysymys siis tästä, että 17/100 luvusta 50. Tämä nyt on ehkä vähän tavallaan turhakin välivaihe, mutta helppoa ehkä ajatella noin. Ja näitä voi tulla ihan tämmöisiä tehtäviä A-osiossa. Ei ole tarkoitus ylioppilaskokeen A-osiossa, ja ei ole tarkoitus, että te laskette niitä sitten päässä ähellette, vaan teillä on olemassa tämä speedcrunch, jota on ainakin mun kursseilla paljon jo käyteltykin, pikkulaskin siinä A-osiossa. Ja se näyttää muistaakseni, ottakapa hetki. Ei se ole varmaankaan tämä, kun ei se tämäkään. Se on joku tämmöinen musta silloin ihan aluksi, ja tuo keypad ei ole näkyvissä, eli se aukeaa hyvin pelkistettynä aina. Ja tämän mä pistän vaikka muuten tuonne meidän OneNoten linkkeihin tämän SpeedCrunch-linkin, jos joku ei ole vielä omalle koneelle asentanut. Eli on ilmainen, löytyy kyllä googlaamalla vaikka nyt samaan tien, jos rupeatte siellä tekemään. On ilmainen laski ja asentuu varmaan 1/2 minuutissa, että kannattaa harjoitella jostain niin kuin YO-koetta varten tämän käyttämistä. Ja tosiaan ekana kannattaisi laittaa aina tuosta näytettua keypadi päälle, eli täältä löytyy sitten nämä, muuten tässä joudutaan niin kuin komentopohjaisesti pelaamaan, eli juuri square root, SQRT, niin ei näitä tarvitse kenenkään tietää, vaan tällä keypadillä löytyy 4 juuret, potenssit, prosenttiosuudet voi laskea täälläkin, ja erilaiset kevyet trigonometriset funktiot sun muut saa täältä käyttöön. Ja sitten ainakin mulle on vaikea toi, että toi tausta on musta, ja sitten tuossa on tuo kirjoitusrivi vielä mustalla, mä en tausta ikinä edes hoksata, niin sitten mä oon vaihtanut yleensä väriteemaa johonkin itseä miellyttävämpään. Nyt tuo liikkuu mulla paremmin tuolla toi osoitin, ja mä pystyn sitten siellä kirjoittelee sen 17% luvusta 50, 8,5 näyttäisi tasan olevan se. Eli näin. No sitten tietenkin erilaisia prosenttitehtäviä. Eli voin kysyä, että kuinka suuri osuus vaikkapa joku Gallup-tuloksen suhteen, niin 342 ihmistä on, vaikka olisi kyselty 960 ihmiseltä jotakin kapakalluptulosta. En kehittele tähän sen kummempaa taustatarinaa. Ja kun me lähdetään tämmöistä prosentuaalista osuutta laskemaan, niin sitten me
vertaillaan näitä lukuja, eli tämä on se alkuperäinen koko ihmismassa. Tätä verrataan siihen, niin verrataan aina siihen alkuperäiseen. Eli sitten taas toisaalta, kun kerran prosentit on osia, sadasosia, niin näissä haetaan aina murto-osia. Että kuinka suuri osa tämä on näistä alkuperäisestä väkimäärästä. Ja taas voi speedgransin puolella sitten laskea, että no paljonko se on se 3-4-2 suhteessa 960 ihmiseen. Ja näyttäisi olevan noin 35 sadasosaa. Tuosta katsotte kymmenesosassa sadasosat, tuhannesosat ja katkaisette siihen. Prosenteissa niin yksi desimaali on ihan riittävä, eli tuhannesosan tarkkuudella. Johon mulla katosi koko 356 pyöristyksenä tuossa. Eli ensin tämä desimaali vastaus 356, kun se oli. Ja sitten eli noin 35,6% sadasosat tuosta katki. Kymmenesosat, sadasosat. Tässä olette ylioppilaskokeessakin näkee tosi halpoja, ärsyttäviä huolimattomuusvirheitä, että se lyhän se tavallaan se prosentin pilkku väärään kohtaan. Olette tosi tarkkoon kymmenesosat, sadasosat, tuhannesosat, sadasosien kohille, vaikka suttupaperille apuviiva ja katkaisette sen siitä. Mitä muuta me voitaisiin laskea? Nämähän on erittäin yleensä, paljonko hinnaksi jää. Eli otetaan vaikka 140 euron takin hinnaksi jää, kun sillä on, monesti ne alennusprosentit on helppoja, 20%, 20 sadasosaa eli viidesosa, 25%, 25 sadasosaa eli neljäsosa, eli helppo vaan jakaa viidellä tai neljällä se hinta ja niin poispäin. Mutta otetaan nyt ihan tahallaan joku, tai 30%, niin noin kolmasosa pois hinnasta, niin se on helppo päässä sitä hahmotella, mutta otetaan joku mielivaltainen, eihän tämmöistä ikinä ole, mutta 37% alennus. Paljonko hinnaksi jää? Eli silloin näissä tehtävissä tietenkin voi laskea tuosta 140 sen, eli lasketaan ns. Niin kuin semmoinen perinteinen yläastetapa. Ja kyllähän tälläkin saa sen oikean vastauksen aikaiseksi. Eli lasketaan 140 eurosta. Kerrotaan 37 osaa, että paljonko se on. Kuinka suuri summa lähtee pois siitä alennuksesta. Ja taas laskimme. Tässä mä otan tuosta vaikka vähän pienempää ikkunaa, niin mä tarvitse pomppia sen speedgransin kanssa tässä eestakaasa. Koko ajan saa prosenttitehtävät on hyvin pitkälti aina näitä laskin hommia. 51,8 euroa lähtee pois sitä alennusta. Ja sitten pitää vielä erikseen 140 vähentää 51,8 euroa. Jos nyt voisi jo eurot ottaa tuohon takaisin. Laskin ilman yksikköä tuon osuuden, mikä lähtee pois, ja sitten laskea tuokin erikseen täällä. 140 miinus edellinen vastaus, eli ans. Answer ans. Sille tuo tuolla oma näppäinkin jo on tuolla. Oma näppäin tuolle ansille, että se ottaa aina sen edellisen anssin, eli edellisen vastauksen sieltä. Ja vähän nopeuttaa, ehkä ei tarvitse niitä, varsinkin jos tuo on pitkä rimpsu, niin enterillä on laskee 88,2 euroa jää jäljelle. Noin. Mutta
ainakin itse ja ollaan pyritty lukiossa opettaa tätä. Ja itse tykkään laskea, että no miettii, että paljonko sitä prosentuaalisesti jää jäljelle sitä hintaa. Jos siitä lähtee 37 pois, niin silloinhan tavallaan tämä nyt tietenkin päässä, tämä on niin helppo. 63% jää. Saasta on helppo vähentää. Tämmöinen heureka pitäisi ensin tulla. Sitten tavallaan siitä laskea, että 140 eurosta mietitään, että paljonko siitä on se 63%, mikä jää jäljelle. Paljon nopeampi se tulee tästä suoraan, niin tämä sama vastaus ilman mitään vähennyslaskuja. 88,2 tietenkin sama vastaus. Näin. Eli tämmöisen hinnan alennuksen, arvon alennuksen, palkan alennuksen, minkä tahansa alennuksen, niin saa suoraan, kun miettii, että no alennusprosentti, paljonko prosentuaalisesti jää jäljelle sitä alkuperäistä summaa. Ja sitten tähän liittyen niin on sitten esimerkiksi tämmöiset niin kuin palkan ja hinnan ylenemis, no hinnat harvoin nousee silleen. Niin, mutta otetaan vaikka, tämä on hyvin suosittu, tämä osakkeen hinta oli vaikkapa 15,44 euroa. Ja sen arvo kohosi jostakin syystä, esimerkiksi vaikka koronaan saatiin rokote ja talouden näkymät parani heti samaa tien, niin sen arvo kohosi eräänä pörssipäivänä 3,18%. Paljonko osakkeen hinta oli päivän päätteeksi? Eli arvon kohoaminen, niin nyt samalla logiikalla, että äsken me vähennettiin 100% se arvon aleneminen pois. Nytten tähän tulee 100% sen alkuperäisen hinnan päälle. Siihen tulee vielä lisää tuo 3,18%. Niin siitähän saadaan yhteensä 103,18%. Ja nyt kun me mietitään, että miten me saadaan tuo hinnan nousu tähän, niin tähän tuotteeseen, osakkeeseen, mikä sen milloinkin on, niin silloin meillä täytyy kertoa tämä hinta. Kerrotaan taas. Tuossa on 100 osia 103 kappaletta, eli yli yksi kokonainen se. Tuo yksi kokonainen tuossa on se osakkeen alkuperäinen hinta. Ja sitten siihen päälle 0,3 18 osaa. Eli tuossa on se yksi kokonainen, tässä on 100 osia. 100 osaa, eli yksi kokonainen, 10 osat, 100 osat, eli nämä prosentit täällä, ja sitten prosentin desimaalit. Niin nyt sitten tarkkana sen pilkun kanssa, että yksi kokonainen alkuperäinen hinta, siihen 3% päälle, ja sitten ne prosentin desimaalit sinne päälle. Laskimeen tälle. Tuolla nuo pyöristykset ei enää sentinkin tarkkuudella pyritään esittää, niin tuo riittää ihan hyvin meille. Lisätään vielä yksiköt, niin näyttää vähän järkevämmältä tuo teksti. Ihan hyvä korotus. Eli tosiaan tässä tämä, että prosenttiosuudet otetaan kertomalla. Niitä ei voi niin kuin lisätä yhteen. Otetaan vielä yksi, että semmoinen, mikä hämää tyyppejä paljon.
sitten tämä osakkeen hinta, niin tota... Eräänä päivänä otetaan tuo sama hinta, sama korotus 3,18% ja seuraavana päivänä tuli sitten reilu korotus 5,2%. Ja tota, paljonko arvo nousi yhteensä? Tämä hinta. Olen käyttänyt sitä sanaa, niin pysytään nyt siinä. No niin, eli tota, tuossa tuo arvon nousu pysähtyy johonkin. Niin kuin äsken laskettiin, niin se pysähtyy tämmöiseen johonkin tiettyyn euromäärään. Ja osakekauppa katkeaa. Seuraavana päivänä mitataan sitten sille uudelle hinnalle tämmöinen nousu. Niin tässä tyypit tekee sen perusvirhe, että ne laskee nämä prosentuaaliset osuudet yhteen. Ja tässä on tämmöinen korkoa koron päälle. Tätä on puhuttu eri kursseissa tätä käsitettä, että koron kaava. Ja nämä tulee nämä korot niin kuin toistensa päälle, niin ne kertautuu. Ja tässä täytyy huomata näin, että ensinnäkin tyypit nyt ei mainita, että mikä se hinta on alun perin. Me joudutaan kirjaamaan joku aloituperäinen hinta. Ja lähtee sillä laskemaan sitten. Alkuperäinen hinta, ja se nousee ekana päivänä 3,18 €. Niin 3,18%. Eli kerrotaan. Ja taas se sama ajatus, että 300 ei vähän päälle nousua. Nousua sen yhden kokonaisen päälle. 100%. Näin. Sen päälle tulee nousua sitten 3,18%. 3,18. Ja se tavallaan pysähtyy tähän. Tässä on se ensimmäisen päivän jälkeen se hinta. Ja voi tehdä välivaihe, jos haluaa, mutta kun eihän tuosta tule nyt mitään. Siihen tulee alla kerrottuna tämä homma. Ja tota, seuraavana päivänä tämä edellispäivän hinta, tässä on edellispäivän hinta, niin se nousee taas 5,2%, 5,2%. Eli taas tämä, mikä on äsken saatu, niin taas kohoaa. Yksi kokonainen, 100%, ja siihen päälle 5,2%. Näin, tuossa, 100%. Se yksi kokonainen täytyy olla siinä, koska tämä on hinnan nousua, siinä täytyy olla aina se alkuperäinen. Eli ei voi laskea yhteen näitä prosentuaalisia osuuksia, vaan siinä täytyy niin kuin kertomalla se levittää tämä asia. Ja tota, tuo sitten laskimeen vaan tuosta, kun se on mietitty tuo asia. Oho, siellä on joku, tuli joku näppäin. Eikö niin, se tuli suoraan tuosta, ei se ymmärrä. Speedgunsissa tuo tähti on kertomerkki, eihän sitä älynyt jo. Ja yhteensä näyttäisi olevan niin 1,085%, eli arvon nousu. Sen pyöristys. Onpa hankala, kun toi vitonen periaatteessa pyöristää ton nelosen, mutta kyllä me 8,5 pyöräytetään tuohon. Eikä tästähän tulisi 1,083 suurin piirtein, mutta kun, jos laskisi nämä yhteen, eli siinä heittäisi heti muutamalla prosentin tota, kymmenyksellä se lopputulos. Tässä on just tämä, kun se lähtee kertautumaan ja tulee nimenomaan se, mikä on nyt korona. Esimerkiksi koronatilastossakin näkyy nyt, kun teillä on tautitapauksia, ne kasvaa tietyllä prosentilla, niin sitten tietenkin, kun meillä on kasvanut määrä tartunnan saaneita ihmisiä, ja vaikka se kasvaa edelleen samalla prosentuaalisella osuudella, niin sitten se on taas seuraavana päivänä isompi, koska isompi määrä ihmisiä saa sen tartunnan ja niin edelleen. Eli tulee se, tässä näistä tulee aina se eksponentiaalinen kasvu. Korkoa koron päälle. Mentaliteetti. No joo, nyt se tota, alkuperäisen hinnan nouseminen, eli tuonne tulee tuo A kertaa tällä. Alkuperäinen hinta oli A, ja nyt jos me mietitään sitä hinnan nousua,
Niin suurin osa tuosta jo näkee, että paljonko se alkuperäinen on noussut. Mutta mehän verrataan tätä uutta hintaa siihen alkuperäiseen hintaan. Alkuperäinen hinta oli A. Ja tästähän sitten A supistuu pois. Ja sitten tulee sitten 1,085. Tuolta A supistuu tuo yhden A kanssa pois. Ja tästä tulee prosenttinen osuus. Ja se on nyt ykkösen päälle, eli kasvua. Jos tämmöisten muutosten jälkeen, niin se luku olisi ykköstä pienempi, niin silloin teillä olisi tapahtunut lasku. Eli voihan siinä olla vaikka semmoinen osakekauppa, että hinta nousee, ja sitten kolmantena päivänä hinta tippuu isosti. Se on ihan ominaista esimerkiksi osaketehtäville. Niin sittenhän se voi päätyä tämä lopputulos ykköstä pienemmäksi luvuksi, niin silloin teillä pitää ymmärtää, että siinä on hinnan laskua ja vastata sitten, että osakkeen hinta laski yhteensä. Mutta nyt se nousi. Ja alun perin oli se yksi kokonainen A, ja nyt siinä on ykkösen päälle 8,5% sadasosaa. Niin nousua 8,5% ykkösen päälle tai ykkösen alle.